Hello everyone! Ja nyt tulee pitkästä aikaa YouTube-videoita. Yeah. Ja arvatkaa sitten, kuka täytti tänään juuri 15 vuotta. Happy birthday me. Märkäsin tänään musiikkivalinnassa synttärijuhlat. Ei siellä ketään kiinnostaisi, mutta juu, syötiin siellä karkkia ja sitten kutsuin kaikki mun kaverit sinne. But anyways. Mulla on täällä Red Bullia. Tykkäättekö mun kynsistä? Slay. Ja nyt tulee siis Q&A-video, eli vastaillaan vähän kysymyksiin, joita ihmiset on kysynyt mulle MSP:ssä. Yritetäänkö saada mun Red Bullia auki? Mutta juu, mennään niihin kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys. Onko sulla lempinimeä? Joo, itse asiassa kukaan ei käytä juurikaan mun oikeata nimeä. Eli mua kutsutaan niin kuin ihan koulussa ja oikeastaan kaikkialla niin mua kutsutaan Liliksi, koska siis mun oikea nimi on Vilma, niin kuin varmaan jotkut ehkä tietääkin, mutta mä en itse tykkää siitä nimestä, niin mä haluan, että mua kutsutaan Liliksi. Seuraava. Lempiruoka. Mun lempiruoka on varmaan ehkä pizza tai sitten desaateria. On tällainen perus. Mikä eläin haluaisit olla? Ehkä kissa. Ei tarvitsisi tehdä mitään muuta kuin skillaa himassa. Lol, ja saisi nukkua paljon. Joten ehkä kissa. Seuraava kysymys. Oletko ikinä varastanut mitään? En itse asiassa ole. Koska varastaminen ei ole fiksua. Jos te luulette, että olette coolia, jos te varastatte jotain, niin se ei ole coolia. Älkää varastako. Muistakaa tämä. Seuraava kysymys. Onko sulla poikaystävä? No siis mä en nyt tiedä, mikä ikäinen tää kyseinen kommentoija on. Mutta silleen tää on niinku vähän olettavaa. Tai silleen, niinku, että miksi niinku poikaystävä. Tai silleen. Mä en oo varmaan tässä YouTubessa niinku ikinä maininnut. Mutta ne, ketkä seuraa mun Instassa tai TikTokissa, niin on varmaan nähnyt, että mun nimen perässä on sateenkaarilippu. Niin olen siis lesbo. Eli en ole kiinnostunut pojista siinä mielessä. Ja jos nyt joku ei jostain syystä tiedä, mitä lesbo tarkoittaa, niin lesbo tarkoittaa sitä, että niin kuin seksuaalinen suuntautuminen kohdistuu niin kuin samaan sukupuolta olevan henkilöön, ja sitä käytetään jos niin kuin naispuolisista henkilöistä. Jos täällä on nuorempia katsojia, jotka ovat tienneet. Niin juu. Ja mulla ei siis ole tyttöystävää. Olen sinkku. Surullista. No, sullekin. Lol. Mikä on YT? Jos tarkoitin, mikä mun YouTube-kanava on, niin mun YouTube-kanava on siis xlillibest, niin kuin täällä näkyykin. Ja varmaan kaikki tietää tässä vaiheessa, jos katsottekin tätä videota. Onko sinulla muita MSP-käyttäjiä? Joo, itse asiassa mulla on ainakin 100 käyttäjää niin kuin oikeasti. Tää ei ollut mikään vitsi, mulla on ainakin 100 käyttäjää. Ei ollut liioittelua, koska mä oon tehnyt jotain randomeita joskus. En edes muista todellakaan kaikkien nimiä, mutta ainakin mitä nyt mun varoja on, niin ainakin se niin kuin, voin laittaa ne nimet vaikka johonkin tuohon näkyviin, koska mä en muista, että niin kuin, tai siis mä en voi niin kuin sitä, tai niissä on niitä outoja merkkejä tai sillä, niin en voi niin kuin, sanoa niitä oikein ääneen, niin juu, mä laitan ne johonkin tuohon näkyviin. Onko harrastuksia? Joo, itse asiassa mä oon soittanut haitaria 8 vuotta, yli 8 vuotta itse asiassa. Ja sit mä lauloin 5,5 vuotta kuorossa, kunnes mut erotettiin sieltä. Tää on sit oma tarinansa, ei eikö alkaa selittää mihin storytimeen nyt tähän väliin, että juu. Missä kaikkialla oot käynyt? No jos tarkoitan niinku maista, niin ainakin mä oon käynyt joskus kirjana, niinku kirjaimellisesti kirjana joskus 1-vuotiaana oon käynyt Portugalissa. Sitten mä oon käynyt Ruotsissa, Virossa, AFC Suomessa tietenkin. Ja sitten Kreetalla olen käynyt. Siinä taisi olla ehkä kaikki. En ole varmaksi käynyt muissa maissa, mutta siinä oli niinku ehkä kaikki. Eli en ole käynyt hirveästi ulkomailla. Sitten, missä lähti idea tehdä YT-videoita?
No, idea lähti siitä, kun mä olin 9V-skidi ja mä halusin YouTube-kanavan. Onneksi mä en saanut, koska mä olisin kuvannut jotain ihan helvetin cringe-videoita silloin. Okei, ei sillä nää mun videot olisi nytkään mitään maailman parhaimpia, mutta oikeasti mun videot olisi ollut ainakin 200 000 kertaa järkyttävämpiä silloin, kun mä olin joku 9V-skidi. Onneksi en saanut YouTube-kanavaa silloin. Ihan hyvä vaan. Näin jälkikäteen ajateltuna. Mitä kieliä puhut? No siis mä osaan suomea, englantia, ruotsia, saksaa jotenkin. Mä opiskelen nyt saksaa niin koulussa ekaa vuotta, niin jotenkin osaan saksaa. Ja sitten muutaman sanan koreaa. Lol. Mitä toivot alkavalta kesältä? No siis, toivon sitä, että saa mun Summer Bucket List tavoitteet toteutettua. Jos haluatte tietää kaikki mitä siinä on, niin käykää katsomaan mun Artti MSP:ssä. Siinä ei kyllä varmaan vielä kaikkia, koska jos mä keksin vielä lisää, niin mä laitan sit siihen. Siinä on noin 20 tällä hetkellä. Mä haluaisin ainakin 50, niin mä yritän keksiä vielä lisää siihen. Ja sitten no ehkä toivoisin, että pääsisin kesäduunireidille, jonne olen hakenut. Sieltä olisi kivasti rahaa. Lol. Ja siinä on toiveet. Ei muutu sille hirveästi mitään muuta mieleen. Sitten seuraava kysymys. Ootko seksuaalivähemmistöjä vastaan? Itse en. Hyvä, että et ole. Ja kuten taisin juuri äsken mainitakin, niin olen siis lesbo. Eli miksi olisin seksuaalivähemmistöjä vastaan, kun kuulun itse seksuaalivähemmistöihin. Ja mä oon just yleensä se, ketä niinku oikeasti puuttuu esimerkiksi koulussa, jonka käytetään homoa haukkuva sana, niin mä yleensä sanon siitä, koska niinku mun mielestä on niinku tärkeää just, että kaikki niinku kohdellaan tasa-arvoisesti ja että niinku ketään ei syrjittäisi silleen. Et mä oon myös perehtynyt aika paljon just näihin kaikkiin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksia silleen. Ja TikTokissakin puutun kaikkeen homofobisiin kommentteihin. Eli en todellakaan ole seksuaalivähemmistöjä vastaan. Sitten seuraava kysymys. Osaatko tanssia ripaskaa? Joo, en kyllä taida osata. Pitäisikö opetella? Mikä on sun lempikissarotu? No siis, mä en itse omista kissaa, enkä mä oo hirveästi perehtynyt kissarotuihin, joten en tiedä. Mitä pelejä pelaat? Teetkö vaan MSP-videoita, teetkö IRL-videoita? Teen sekä MSP- että IRL-videoita ja mä pelaan MSPtä ja PSPtä. En oikeastaan pelaa mitään muuta kuin niitä kahta. Juu. Mikä on paras vuoden aika? Ehdottomasti kevät, mutta ei silloin, kun täällä on lunta maassa. Se tunne, kun mä toivoin niin kuin 3 viikkoa sitten, että joo, mun syntymäpäivälle mä haluan plus 15 astetta lämmintä ainakin. Ja mitä mä sain? Ainakin plus 15 senttiä lunta. Sä tiedät, että sä haluat ottaa syntymälahjoittajaita. Tää on kauhean mukava asia. Mikä on sun ideal type? Tähän selostukseen mennään ainakin varmaan 100 vuotta. No, ainakin pitää olla tyttö. Mieluusti mua nuorempi, koska mä tykkään ehkä enemmän mua nuoremmista. Tai silleen niinku about 0,9-0,11 on mun type. Sitten pitää olla sellainen hyvä tyyli. Ei oo pakko, mutta nää on niinku silleen vaan, missä mä niinku tykkään. Sitten tää on melkein pakollinen asia, mutta pitää olla kiinnostusta musiikkiin. Joko et pitää tykkää niinku vaikka laulamisesta, soittaa jotain soitinta tai pitää olla about samanlainen musiikkimaku. Tämä on vaatimus. Ja sitten tietenkin pitää olla kiltti ja luotettava. Ja silleen, että niinku luonne on kaikista tärkein asia. Että sille ei hirveästi väliä myös näyttää. Luonne on se tärkein asia. Ja että on hyvä musiikkimaku. Sitten seuraava kysymys. Haluatko lapsia? No ei ole hirveän ajankohtainen aihe vielä, koska täytin juuri tänään 15 vuotta. Mutta ehkä joskus tulevaisuudessa niin mä haluaisin ehkä 2-5 lasta. Tai sitten väliin riippuu vähän paljon rahaa ja silleen,
Että kyllä haluan lapsia joskus tulevaisuudessa, mutta en tämän ikäisenä. Sitten lempiväri, musta ja baby pink. Mikä on sun lempileffa kautta sarja? No lempisarja on ainakin Business Proposal, niin kuin oikeesti. Jos et ole kattonut Business Proposalia, menkää katsoa, se heti löytyy Netflixistä. Se on todella hyvä. Suosittelen. Ja lempileffaa, no en tiedä. Jotain välillä katon. Sitten, jos olisit nallekarkki, niin mikä väri? En tiedä. Varmaan punainen. Tulee ekana mieleen. Mä nyt nopea ootan, että tuleeko vielä lisää kysymyksiä. Vai onko se kaikki? Okei, no ei tullut lisää kysymyksiä, joten tuli pari kysymystä lisää. Lempikukka. Ei mitään tietoa. Mä en keksi mitään. Lol. Lempihahmo. Mistä tarkoittaa lempihahmoa IRL vai jossain sarjassa? Mutta jos täällä tarkoittaa jotain leffaa kautta sarjaa, niin varmaan Business Proposalissa Hari. Okei. Nyt ei varmaan tule enempää kysymyksiä, joten tämä video olisi nyt tässä. Ja mä kuvaan tästä päivästä vielä My Day-video myös YouTubeen, joten käykää katsomassa, se sitten julkaistaan varmaan joku muutama päivä tämän videon jälkeen. Ehkä huomenna tai sitten torstaina. Mutta juu. Nähdään seuraavassa videossa.